Mä oon Mikko Kouki ja mulla on teille isoja uutisia. Syksyllä 2020 me lanseerataan teille ennennäkemätön esitys. Tarina, joka kerrotaan nyt ensimmäistä kertaa teatterin lavalla. Aiheesta, joka on mullistanut meidän kaikkien elämää. Näytelmä kertoo Suomen suurimman yritystarinan. Yrityksestä, joka nosti Suomen maailmankartalle. Yrityksestä, jossa joko sinä tai joku sun tuttusi on työskennellyt. Yrityksestä, josta meillä kaikilla on joku mielikuva. Se esitys on Nokia. Me ollaan kaikki pidetty Nokian kumisaappaita. Soitettu matkapuhelimella, lähetetty ensimmäinen tekstiviesti, valikoitu soittoääni, naputeltu sähköposti, menty puhelimella ensimmäistä kertaa nettiin, otettu kännykkäkameralla kuva tai menty someen. Me ollaan luettu lööpeistä pörssikursseista, Ollilan edesottamuksista. Me ollaan ehkä jopa ostettu osakkeita, me ollaan myyty osakkeita. Minä ainakin olen. Nyt me viedään teidät lööppien taakse ja kerromme, miten Nokia muutti Suomen. Miten siitä kasvoi koko maailman tuntema suuryritys. Se polku on kulkenut monen mutkan kautta. Nokia on myös tarina johtajuudesta ja johtamisen vaikeudesta. Siitäkin monella on kokemusta. Tällainen esitys, Suomen kansallistarina, tarvitsee taakseen parhaat tekijät. Meiltä